tehdään paperipääskynen. Se on paperista tehty lennokki, jonka pitäisi lentääkin, sitten kun saa se valmiiksi. Ja nyt tehdään vähän aputaitoksia tähän näin, tällä tavalla. Ja sitten tehdään pari muuta aputaitosta. Noin. Ja toinen. Noin. Ehkä pitäisi olla tarkka, mutta ne saisi nätimmän tuloksen. Noin. Ja sitten tehdään tähän semmonen uusi taitos vielä. Ehkä se kannattaa tehdä tällä tavalla. Tehdään tuosta suora viiva noin. Suoraan poikittain tuosta. Semmoinen aputaitos noin. Ja sitten taitellaan tällä lailla. Näin. Nyt tästä tulee vähän kuin kirjekuori. Ja toi puoli samalla tavalla. Noin. Nyt siitä tuli tämmönen kolmiokärkinen. Sama paperi, nyt se on näin. Ja sitten tehdään lisätyötä. Käännetään tästä nämä kulmat tänne. Tällä lailla. Tästä tulee sille linnulle nokka. Tästä osasta. Pitäisiköhän nyt hakea liimaa jo. Ja sitten tehdään lisää aputaitoksia. Ei tästä muuten nokkaa synny. Noin. Ja toinen aputaitos nokalle. Ja kolmas. Näin se nokka tulee siihen. Näin. Näin. Nyt. Ja sitten on ratkaiseva nokanteko. Tähän tehdään vielä yksi taitos. Näin. On pikkusen liian paksua paperia. Mutta siitä se nyt tulee. Noin. Sitten toinen puoli samalla. Ohuempi paperi taittuisi helpommin. Noin. Ja nyt on nokka tossa. Sitten käännetään se niin, että se nokka näkyy eteenpäin. Nyt on nokka eteenpäin. Ja siivet on tässä vieressä. Kato, nyt on nokka ja siivet. Sitten käännetään se siivet vähän pystyyn, että saadaan muotoilla sitä. Näin. Kato. Nyt täytyisi vielä peräisen vieressä. Pyrstö. Pyrstö puuttuu vielä. Nyt leikellään vähän pyrstöön muotoa. Ja siipikin muotoillaan pikkusen.
tähän siipeen vähän tämmöistä pääskysen muotoa. Sillä on kapeat ja pitkät siivet. Ja tähän tulee sen runko. Ja tähän tulee pörstö sitten. Noin. Ja sitten taitellaan nämä pörstöjen siivet vähän vaakasuoraan. Noin. Toikin pitäisi vähän taittaa. Ja toi. Katsotaan sitä vähän miltä se näyttää. Sitten kun sitä viritetään lentokuntoon, niin näitä pitää vähän taivutella, että saa se kunnolla lentää. Vähän kärkeä mutkalle, niin sitten nostaa sitä kivasti. Noin. Ja täältä vähän siipiä nostavaa kärkeä, niin nyt se pitäisi lentää.